Ja kohtapa se näyttäisi olevan pelin aika. Eli on hyvin tarkka tämä lähtö Takimainen jalka viivalle. Siitä lähdetään. Varastaa! Takimainen jalka viivalle. Ei me tarkkoja olla. Ja sitten taitaa olla aika lähellä. Niin lähdetään. Ja siitä lähti Helsingin ensimmäinen lumipallosota. Siellä oli näköjään Skadamilla aivan oikea taktiikka. He pääsivät heti keskimuurin taakse. Se on paras paikka. Ja siitä lähti ykkönen ulos. Ja täältä syöttäkää, niin tämä pitää syöttää koko ajan palloja näille edessä oleville heitteille. Nyt pääsi myöskin Vahanen pääsi muurille, mutta ammuttiin ulos. Hyvää hyökkäyspeliä, joo. Kuka pääsee ensimmäisen lipulle? Nyt pääsi sieltä Skadamin kaveri takaisin suojaan. Täällä vaan Vahasella se, että niillä ei ole palloja täällä etumaisilla miehillä. Kun nämä ei osaa syöttää niiden palloja tuolta takaa. Nyt lähtee tuosta nimittäin. Siitä lähti Vahasen joukkue. Nyt taitaa Vahasella olla aika ahtaat paikat. Siellä on nimittäin Kalmistossa aika paljon porukkaa ja kentällä ei ole enää kuin yksi. 2 on kentällä vielä. Yksi. Ja siitä lähti